esittelen sut vieraillemme. Mestarit! Mestarit? Taisiko lauttaa päänsä? Tiedän, keitä olette. Dan Kyuso ja Marucho Marakura. Oikukaan mestarit. Olin Baron, palveluksessanne. Hei, Baron. Mukava tavata, Kai. Tosi mukava. Oletpa sinä onnellinen. Sä siis olet mestari Drago. Uskomatonta, että nollasin itteni noin. Anna anteeksi. Hän on valtava fanisi. Tietää, kuinka pelastit Vestroian ja loit uuden Vestroian. Hänellä on jopa julisteesi huoneessaan. Anteeksi. Taisin vähän innostua. Ei hätää. Me ollaan totuttu tähän. Se on osa tätä hommaa. Voin vaikka myöhemmin näyttää sinulle strategioitani. Taidon pyörtyä. Kiva. Danin ego ei ollutkaan tarpeeksi iso. Sama Dan kuin ennen. Missä Ace on? Sanoi hoitavansa jonkun asian. Täällä! Ace! Anteeksi, jos keskeytin kehumisenne. Mitä meuhkaat? Rauhoitu, Ace. Meillä on seuraa. Niin, keskity. Etkö sä tiedä, keitä he ovat? Palatkoon takaisin kotiinsa. Emme tarvitse apua. Pelastamme Bakuganit yksin. Ace! Olen pettynyt, Mira. Luulin sua vestaalisoturiksi, joka haluaa tehdä muutoksen. Ja nyt pyysit jotain maan tyyppejä meidän avuksemme. Olet pelkkä ihastunut fani. Varohan! Emme aio häipyä, jos meitä tarvitaan! Näin on. Harmi! Emme tarvitse teitä vangittujen Bakuganien vapauttamiseen. Se ei kuulu teille, joten menkää takaisin kotiinne! Ei, ei. Me tarvitsemme kaiken mahdollisen avun. Meillä ei ole aikaa sun egoiluillesi. Älä nyt viitsi. He saavat todistaa taitonsa. Oh. Mitä sanot, mestari? Selvä. Voit liittyä Bakugan vastarintaan, jos voitat Percivalin. Drago! Minulle käy. Okei, Ace. Kiinni veti! Miksi he taistelevat? He ovat samalla puolella. Luulen, että heidän pitää vain selvittää välinsä. Niin, ennen kuin tuhoavat toisensa. No, muista, että kun me taistelemme veksoja vastaan, emme vain pelleile. Me pelastamme Bakuganeja. Meillä pitää olla 500 pistettä enemmän kuin vastustajalla, jotta saamme Bakuganin takaisin. Siksi siis veksojen Bakuganit tulivat luokseni, kun voitin. Jos voitan, otan siis Drago. Sovittu! Sopii mulle, kunhan saan Percivalin kun nujerran sut. Pelottaako? Halo, sä et voi mitenkään voittaa. Hanska aktivoitu. Hanska, power strike! Porttikortti auki! Katsotaan, mitä osaat, suuri mestari. Muista, että mä varoitin. Valmiina! Aina! Bakugan taistele! Bakugan nouse! Drago! Tuuria! Tämäpä ei ole vaikea kisa. Voimatasoni on jo nyt huikea. Mun vuoroni! Porttikortti auki! Bakugan taistele! Mitä he oikein tekevät? Jos he ampuvat yhtä aikaa, Drago häviää alemman voimatasonsa takia. Bakugan nouse! Drago! Bakugan nouse! Percival! Wow, näetkö tuon kierteen? Dan taisi pyörittää palloa heittäessään. Oletko nyt ylpeä itsestäsi? Naura pois! Pääsin vasta alkuun! Kykykortti asetettu! Aktivoi kyky!
Darkest Driver. Älä hoppuile! Aktivoi kyky Burning Dragon! Voimatason nousu. Tarvitsen lisää voimaa. Dan, voisitkohan auttaa? Okei, porttikortti auki. Virus reactor. Voimatason nousu. En lopettanut vielä. Hyvä, mutta ei tarpeeksi. Mennään. Menoksi. Aktivoi kyky. Kykykortti asennettu. Try Gunner. Voimatason nousu. Valmiina, Drago! Aktivoi kyky, Burning Dragon! Ovat tasan. Eivät kauaa. Aktivoi fuusiokyky. Virus Slayer. Voimatason nousu. Drago. Eikä. Yhdistelmä fuusiokyky. Hoidan sen. Aktivoi kyky. Night Explorer. Voimatason lasku. Ei, se ei riitä. Kauanko he oikein jatkavat? Tasaista on, eli en tiedä. Varokaa, kumpikaan ei luovuta, joten he voivat tuhota toisensa. Porttikortti auki! Hoidetaan tämä nyt, Percival. Lopullisesti. Läksytämme teidät! Oletko valmiina voittamaan, Drago? Voit luottaa minuun. Okei, tehdään se! Bakugan taistelee! Nyt! Kauanko tämä oikein jatkuu? Uskomatonta! He ovat nyt taistelleet yli 3 tuntia! Nyt saa jo riittää. No niin, joka sai tarpeeksi. Luovuta vain! Pääse vasta vauhtiin! Oletko valmiina uuteen taistoon? Varmasti! Hoidetaan heidät! Näin on. Bakugan! Taistele! Dan! Vitsit, että olet hyvä. Niin säkin. Taistelit hyvin, Percival. Ratkaisemme tämän toisten rako. Kunhan olemme levänneet. Taisimme saada uusia jäseniä.